Aika taas Little Spetsat esittelyvideolle. Ja mä oon tehnyt tästä setistä vuosia sitten videon, mutta mä halusin tehdä uuden. Eli pidemmittä puheitta. Tässä on tää niiden asumus. Eli se on tämmönen akvaario, missä on kaksi puolta. Ja tää setti on vuodelta 1994. Eli tää on yli 20 vuotta vanha lelu. Sitten multa puuttuu niitten ruoka, plus tässä on ollut tarra, mihin mä oon kirjoittanut niitten nimet, mutta se on irronnut. Mulla pitäisi olla se tarra jossain tallella, mutta niitten nimet on haihtunut siitä kuitenkin, niin. Sitten siinä tuli mukana tämmönen näin magneettinen jutka, sauva. Tämmönen mustekala, jonka saa täytetty vedellä. Tämmönen kotila. Ja täällä on magneetti täällä, eli tän saa pistetty tonne. Ja sit se voi kävellä lasia ylös alas ja ympäri, paitsi että se nyt tippus. Ja sitten merihevonen. Ja tällä kuuluis nämä punertavat kohdat. Tän kehossa vaihtaa väriä. Mutta tää ei toimi enää. Näin. Mutta mitäs ne olis ilman vettä? Elikkä katsotaan nyt toskaks mä matolle. Noin. Ja kuten näkyy, tuo kelluu, paitsi sitten kun sä täytät sen vedellä. Sitten on tuolla pohjassa. Ja se voi kans ruiski. Sitten tää kelluu, niin sen saa tonne noihin koralleihin. Tolleen. Ja sitten tää kotilo voi yhä kävellä tuolla ympäri tätä lasia.